Mä en kestä, tää mandariini on niin hyvä. Oh my god, mä elän tälle. Siis mä en kestä. Hetkinen, onks sulla maksettu tästä? Et mainostat tän mandariini? Ei. Käykää tsekkaan, on tosi hyviä. Kaupassa löytyy B-hyllyt. Mistä me tänään, Ani, puhutaan? No me puhutaan niinku mainostuksesta ja mainonnasta ja somessa. Niinku, somessa nimenomaan. Eli tällaisessa, mikä se sana on, se hieno sana? Sisältömarkkinointi. Kaupallinen yhteistyö, sponsoroitu sisältö. No mitä se on? Voitko kertoa mulle? No moni on varmaan huomannut, että kaikkialla somessa. Siellä on semmosia videoita tai pätkiä tai kuvia tai artikkeleita, missä on joku tuote ehkä vähän enemmän esillä. Ja siellä voi lukea, että tämä on sponsoroitu, tämä on maksettu. Tässä on kaupallista sisältöä. Joku Snapchat, Instagram, YouTube, Facebook. Niissä voi löytyä jotain semmosia postauksia, mitkä on, ne on maksettuja. Eli vaikkapa joku YouTubetta ja se saa rahaa siitä, kun se vaikka näyttää joku firman tuotetta siinä videolla. Se on tavallaan diili. Ja itse asiassa tuotepalkallakin tehdään nykyään tosi paljon. Niin, eli vaikkapa mulla voi olla joku tämmönen hieno kamera tässä videolla, mä voin saada sen vaikka ilmaiseksi tai firmalta ja mun pitää sitten näyttää sitä siinä mun videolla. Toi esimerkiksi. Tämmöstä pientä sanakirjaa kaikille katsojille. Jos joku tyyppi sanoo, että tämä ja tämä firma haastoi minut, niin se meinaa, että ne saa rahaa siitä. Mutta kaikilla teillä katsojilla ja meilläkin, kun me katsotaan videoita, on kuluttajan oikeudet. Eli meillä on oikeus siihen, että se sisältö, mitä me katsotaan, on hyvin tuotettua ja siinä kerrotaan selvästi, että tämä on mainos. Mainonnan tunnistettavuuden vaatimus koskee kaikkia kanavia ja muotoja, myös sosiaalista mediaa. Eli ihmisten kielellä, jos sinulle maksetaan palkkaa tai saat jonkun tuotepalkinnon jonkin asian mainostamisesta, sinun pitää kertoa siitä avoimesti sinun seuraajillesi. Mä oon ite ollut sen verran pitkään näissä kuvioissa mukana, että mä huomaan kyllä, jos joku juttu on kaupallinen. Jos mä en huomaa, niin sitten on kyllä pahat asiat meneillään. Mä näin semmosen Insta-kuvan, missä pari tyyppiä oli menossa ostoksille. Ja ne kertoi siinä kuvassa, että kaikki mitä mä ostin löytyy mun Snapista, menkää katsomaan. Ei ollut mitään maininnut, että tää on niinku maksettua sisältöä. Ja mä menin sit pistämään viestiä niille, että hei, haloo, tässä voi olla ongelmia, kannattaa pistää, että se on yhteistyössä tehty. Ja sitten ne pisti sen sinne. Mediakriittisyys, medialukutaito on ihan hyvä kehittää. Vaikka niin kuin ei olisi mikään somettaja. Että niin kuin tietää, että mikä on mainostus ja mikä ei, vaikka sitä ei mainittaisi erikseen. Ja kyllä mä silti huomaan niin kuin itsessäni, että mua välillä ärsyttää, jos joku niin kuin jatkuvasti joku tubettajalla tai jotain mainosvideoita. Mutta sitten täytyy ottaa huomioon myöskin se, että se saa niistä mainoksista rahaa, auttaa sitä tuottaa enemmän ehkä sisältöä, parempi niin. Laatusta. Niin, ehkä siinä on se, että se voi just tehdä sitä työkseen, se voi elää sillä. Mutta vaikka mainostus on tosi hyvä juttu niille sisällöntuottajille, niin kyllä se niinku tajuu, minkä takia se ärsyttää ihmisiä. Siinä on myös sekin ongelma, että se on vielä joka tapauksessa aika epäselvää tosi usein se mainostaminen. Et sit jotenkin vielä pitäisi tehdä vähän läpinäkyvämpää. Siinä on just se ehkä, että ei niinku haluta, että itsestä otetaan pelkkä hyöty ja sitten ei saa niinku itse. Niin, pitää antaa, pitää ottaa, mutta pitää myös antaa. Nimenomaan. Mutta jos sä koet, että sun on nyt pakko päästä vaikuttaa siihen, että joku ei tee niin paljon mainosvideoita, niin sä voit yksinkertaisesti jättää sen videot katsomatta. Tai sitten vaan kommentoida sinne videoon, että hei, tämän takia tämä video ei ollut hyvä. Niin. Kiitos. Ja perustele. Ärsyttääkö sinuakin kaikenlainen sisältömarkkinointi somessa? Ei hätää, meillä on sinulle apua. Nimittäin jos ärsyttää, kommentoi alas, että miksi.